이건 무슨 알아? Senang kan gurus tanpa. Remember to take the cap off? Check. Anne gjorde tällä välillä. Aittamaan teki. Sitten jävä ilus oli. Missä olet kyllä näinud? Nyt se on täysin huvittaa. Hey, babe, right? In. Se on vahva, se makaa yksintä siellä puun otsassa siinä, niin vahva. Riippuuko nimeltä? Riippuu, makaa vekseltä. Ja siinä on keskellä kohe makaa. ये पड़ा होता है चलता है लकड़ी पे इंजन लगता है ना विंग स्टोरी ठीक है सर्विसこれ取れるんじゃん、一人で。かわいいね、これ。超かわいいこの子。みんな撮ってみて。
Sentila. Ei, mio. Guarda, c'è tieni da sopra. Ah, questo poi lo nostro. Vai.你觉得他丑吗？Stai camminare sopra. Pretty complicated. But the eyes look funny while it looks down. Yeah. Just magasta teed. Läksin kuitenkin sinne, ma pean minema. Nüüd ta läheb seda vett, ta tuli siia. Läks jooma, jah? Jah, ega me... Ma lasin käärä, mis nüüd läheb hästi vaja. Võetakse palju. Jah. Minä olen kättä valkea.